Yksi. Henkilöitä. Minä ja sinä. Minä ja sinä. Me molemmat. Hän ja hän. Hän ja hän. He molemmat. Mies. Nainen. Lapsi. Perhe. Minun perheeni. Minun perheeni on täällä. Minä olen täällä. Sinä olet täällä. Hän on täällä ja hän on täällä. Me olemme täällä. Te olette täällä. He ovat kaikki täällä.